Livia Club on naisille tarkoitettu matalan kynnyksen kuntosali. Ja tänne voi meille tulla treenaamaan minkä tasoinen harjoittelija tahansa. Vaikka olisi enemmän treenannut tai ei koskaan, niin ihan varmasti sopii jokaiselle. Ja kun asiakas tänne ensimmäisen kerran tulee, niin me kartoitetaan se lähtötilanne tosi tarkasti ja kyselylomakkeen avulla ja siinä haastattelun lomassa myöskin. Ja tällä varmistetaan, että jokainen saa varmasti itselleen sopivan harjoitusohjelman. Ja se harjoitusohjelma tallennetaan sitten tämmöiselle älykortille, joka laitteisiin laitettaessa niin kertoo asiakkaalle, että kuinka paljon siinä on kiloja ja montako toistoa tehdään, eli treenaaminen on tehty tosi helpoksi. Laitteita on 10 ja sen kierroksen kun tekee, niin ihan varmasti jokainen lihasryhmä saa siinä harjoitusta.